Waltonin perhe valloitti aikoinaan katselijat ympäri maailmaa. Ja toivottu sarja jatkuu kakkosen syksyssä keskiviikko-iltapäivisin. Tuuli Merikoski Siljus painoi pahimmillaan vain 28 kiloa. Parantumiseen tarvittiin sairaalahoitoa, terapiaa ja ystävän tuki. Se on hengenvaarallista, ettei urheilu ole niin tärkeää, eikä oma ulkomuoto. Akuutissa lisäksi uutta tietoa lasten korvatulehduksista ja näiden ehkäisystä. Niin, ja miten me aikuiset pääsemme eroon sairaaloisista riippuvuuksista. Se oli se maailman tärkein asia. Et sinä tästä jutusta eroon pääsi. No niin, varaa ei voinut laskea yhtään. Ei se ole voinut kunnolla edes pitää lomia, kun jatkuvasti on soiteltu sinulle. Apulaiskysymys on jo ratkaistu. Axelsson toipuu edelleen ja kyppestää hänelle apurin. Matka Murmanskista alkaa takkuisissa merkeissä. Heikin Pellon konttorissa koittaa tuuliset ajat. Pimeän hehku, osa 4, maltatko jättää katsomatta, kakkoselta keskiviikkona. Kuhan nyt sinä tempuun teit. Siis mulle välillä katsoi, että issan jumal, että mulla on jo poeg, että kuhu ma nüüd siis õieti lähen, et see on küll kerge ja kõik, et issan... Et ma ei saa ju veel uppuda. Nad olid kusagil lähedal, no ma kuulsin nende hääli, me kuulsime kõik. Till slut så blev det ju faktiskt i flotten att döden skulle bara ha varit en befrielse. Pyydetty uusinta. Turvallisuuden harhakuva. Dokumenttiprojektissa keskiviikkona.